koko meidän arkinen elämämme on todennäköisyyslaskentaa. Aika hurja väite, eikö vaan? Mä olen Hannu ja tää on Soraini kanava. Tällä videolla ei mitään yksittäistä tapausta tarkastella sen kummallisemmin, vaan vastataan ennen kaikkea edellisen liven aikaan saamiin kommentteihin, jotka on todella osuvia ja, ja hienoja. Osoittaa sen, että ihminen on, on, jaksanut katsoa, katsoa sen liven siitä huolimatta, että se voi olla vähän tylsä. Joo. Eli mikäs tämmönen hurja väite on, että Arkinen elämä on todennäköisyys laskentaa. Häh? Älä nyt hulluja puhu. Niin kyllä, ja se selviää tässä kohtaa, että miten se liittyy näihin muihin tämän kanavan juttuihin. Mutta se on se peruste jokaisen tällä kanavalla olevan videon takana. Eli sanotaan, että sä mietit aamulla, että menenkö töihin omalla autolla vai bussilla. Asut vaikka kaupungissa niin, että ne on vähän mahdollisia molemmat. Ja yksinkertainen valinta, eikö vaan? Ei siinä mitään tilastoja tarvita. Väärin. Sä suoritat erittäin monimutkaista tilastolaskentaa. Sataako sieltä tänään? jos sataa, omaan autoon mä pääsen nopeasti ja työpaikalta taas omasta autosta pois. Mä en juurikaan kastu siinä reissussa. Pussilla sit taas mun ei tarvi sitä omaa, omasta autosta huolehtia ja niin poispäin. Ja kun mä paluumatkalla tuun takaisin, mä käyn keskustan kautta ja siellä on sit taas parkkipaikat tukossa ja kaikkeen, niin Kävellen ja pussia yhdistämällä siihen, niin mä pystyn hienosti käymään niissä liikkeissä, kun mulla ei ole mitään painavaa kannettavaa, vaan kuljen siinä, niin pääsen tosi kätevästi, kun pussi kulkee kuitenkin aika tosta kodin vierestä ja näin. Ja Tämä on tilastotiedettä. Sä lasket tilastollisia todennäköisyyksiä sille, mikä on järkevin tapa tehdä se sun päivän reissu töihin ja niin poispäin. Ihan jokainen asia, mitä sä elämässä teet, jokaisen asian sä mietit saman tilastollisen teeman perusteella. Suurin osa meistä ei ajattele sitä tilastotieteeksi, mutta se on tilastotiedettä. Ja toki siinä on se, että jotkut on siinä Taitovempia, jotkut ei sitten taas niinkään. Toisten perusteet voi olla semmoisia, no, mä mua nyt huvittaa mennä tänä autolla. Mutta silti, silti sä mietit sitä, että huvittaako mua enemmän mennä pussilla vai autolla. Ja päädyt sen harkinnan jälkeen siihen, että kyllä, mua nyt huvittaa mennä tänä autolla. Tai mua huvittaa mennä pussilla. Tämä on tosi tärkeää, kun seuraatte tätä kanavaa, koska kaikki asiat perustuu tähän. Ja siinä se tärkein avainsana on todennäköisyys. Kun sä heität yhden kerran normaalia noppaa, niin minkä tahansa numeron saamisen todennäköisyys on yksi kuudesta. Se on helppo laskea. Siinä on kuusi sivua jos se on tasapainoinen, rehellinen noppa, niin todennäköisyys mille tahansa numerolla yhtä suuri, niin se on yksi kuudesta. Joo, silloin se on helppoa, mutta jos sun pitää ruveta miettimään semmoisia asioita omassa elämässäsi, että rupeanko mä nyt pysyvästi enemmän kulkemaan pussilla vai autolla töihin, ja sitten sä mietit, paljonko tulee vuosikustannuksia autosta, huoltokustannuksia, vakuutuskustannuksia, polttoainekustannuksia, onko kätevämpi ostaa pensa-auto vai sähköauto, ja jos on, niin kumpi, ja millainen onko, onko tota noin, käytetty vai uusia ja niin edelleen kuinka läheltä se pussi menee, muuttuuko sen aikataulut, sopiiko se siihen, kun mä menen aamulla ja iltapäivällä, onko mulla paljon painavia ostoksia kannettavana ja niin poispäin. Tää on sitä tilastollista vertailua, sä mietit mitkä on ne kummankin jutun puolesta ja vastaan ja sitten lasket mielessä siitä, että tossa on enemmän parempia puolia kuin tässä. Se on todennäköisyys laskentaa, huonot puolet ja paremmat puolet. Ja kumpi on enemmän, niin se ratkaisee sun päätöksen. Teemme toki täysin tyhmiäkin päätöksiä välillä, mutta enimmäkseen me kumminkin hiukan mietimme joko tietoisesti tai tiedostamatta niitä asioita. Tämä on perusteellinen pohjustus tähän hommaan, koska koska tämä pätee siis aivan jokaiseen asiaan, mitä tällä kanavalla käsitellään, on käsitelty tähän asti ja käsitellään tulevaisuudessa. Ja esimerkiksi, tuossa mennään ihan just noihin kommentteihin, mutta siellä oli esimerkiksi sitä, että soraliikkeen Lehtovaran tapauksessa, niin kanava, eli siis minä, tiesimme niitä faktoja hyvin, tuli, tuli hyvät perusteet ja muuteli, eli se oli hyvä, mutta että koita, koita pysy faktoissa, että älä spekuloi, että se on hyvä asia. Ja näin mä nimenomaan on tarkoitus tehdä, mutta mitä se tarkoittaa, se faktoissa pysyminen, niin Lehtovaaran tapauksessa siis, tapaus Soralike lehtovaran ympäristölupa, johon on lähes sata videota ja kanavalla voitte tutkia sitä, niin se on ihan totta. Mä en tiedä mitä tapahtuu, koska mä asun siinä vieressä, mä oon asian osana ja niin poispäin, niin joo, mutta se koko homma on täynnä tilastollislaskentaa. Eli kun mä sanon, niin kuin olen sanonut sen tapauksen yhteydessä, että ympäristöluvan ehtoja rikoteta, rikotaan jokaisena vuoden vuorokautena, paitsi annoin siinä luvan, että ehkä yksi voi olla vuodessa, kun ei rikota. Mi? Niin. Onko kysymys siitä, että mä todella olen koko vuoden, jokaisen minuutin katsomassa ja tutkimassa sitä, että mä varmistan, että kuka teki ja mitä teki, ja sit totean, että kyllä, näin on, jokaisen vuorokauden kohdalla tuli, tuli rikkomus. En tietenkään. Vaan, mä teen sopivaa otantaa, eli esimerkiksi, Pari-kolme kertaa viikossa vähintään. Mä tutkin, tarkkailen, tarkastan. Käyn öisin, viikonloppusin mu muuten. Silloin kun on lupaajan ulkopuolinen aika, käyn tutkimassa asiaa ja sit joko löydän sieltä sitä luvaton toimintaa tai en löydä. Niitäkin kertoja on, kun käyn siellä ja toteen, että Mun kuulohavainto kotona oli väärä, se ääni ei tule, tule sieltä lehtovaara-alueelta. Mutta mikäli lähes poikkeuksetta kaikki nämä kerrat, kun mä kuulen melua, niin ne osoittautuu, että ne todella on sitä, mitä mä oletin niitte olevan. Esimerkiksi pyöräkuormaaja tai haketus tai joku seulonta tai mun. Mä tunnistan sen äänen hyvin täällä kotona kuuntelemalla yleensä. Joskus voi tulla virhe, siksi pitää tarkistaa asioita. Mutta mä tunnistan ne äänet. Sanotaan, että mä kuulen, että nyt pyöräkuormaaja touhuu siellä. Mä käyn sen tarkastamassa. Mä varmistan, että se todella on pyöräkuormaaja ja tapahtuu sitä, mitä mä oletin kuulevani. Mä totean, että näin oli. Käytännössä oikeastaan poikkeuksetta. Ihan joskus tulee joku. Joku pie, pieni virhe, koska on joku niin samantyyppinen ääni, mutta harvoin, koska siinä on todella tullut pientä asiantuntemusta. Niin tota, joo. Niin tässä kohtaa mä niitä esimerkiksi todisten videoita tai muuta, niin mä teen niistä käynneistä kuin käyn siellä, mutta en totta kai, en käy joka kerta, kun kuulen sitä ääntä, jonka oletan niin kuin 99 prosenttisen varmuudella olevan pyöräkuormaaja luvan ulkopuolisena aikana, en suinkaan mene joka kerta katsomaan ja tarkastamaan, vaan luotan siihen, että jos todella 99 kertaa sadasta, kun olen käynyt tarkastamassa, eli olen ensin olettanut, että se on pyöräkuormaaja, käynyt katsomassa, todentamassa mikä se on, ja varmistanut tämän asian, että se oli pyöräkuorma ja juuri siinä paikassa tekemässä sitä asiaa, mitä mä kuulon havainnon puolesta uskalsin odottaa. Niin, jos tämä toimii niin kuin 99 prosenttisella tarkkuudella, niin sitten mennään tilastotieteen puolelle. Eli mä oletan, että kun mä kuulen sen saman äänen täällä kotona, jonka mä siis kuulen tahdon tai en, se on juuri sitä häiriö, eli mä kyllä äänen kuulen aina, kun niin tapahtuu, ja mä oon kotona, niin mä kuulen sen aina halusin tai en, niin aina kun mä kuulen sen, niin mä voin 99 prosentin varmuudella luottaa siihen, että se on se pyöräkuormaaja, ja se on, kun se on tähän kelloaikaan, niin se on nyt luvan ulkopuolisena aikana tekemässä töitä, ja tämän pelkän kuulohavainnon perusteella tehdyn havainnon mä liitän siihen mun todisteiden joukkoon. Eli myöskin nyt tämän, tänä päivänä ja tähän kellonaikaan luvan ulkopuolella tehtiin töitä pyöräkuormaajalla, koska tämä 99 prosentin todennäköisyys on riittävä siihen, mä voin noin käytännössä sanoa, mä tiedän varmuudella sen. Eli kaikkiin, myöskin näihin kaikkein parhaiten mun tiedossa oleviin tapauksiin liittyy todennäköislaskentaa. Eli tilastoja käytetään. Tilasto pitää osata tehdä, sitä pitää osata lukea ja sitten ennen kaikkea täytyy tietää, että juuri se asia, mistä teet tilastoon, niin mitä siinä on niitä vääristäviä ongelmia. Mitkä on ne asiat, että jos et sä tajuu niitä, kun sä teet sitä tilastoa tai teet niitä laskuja, niin jos sä teet ne väärin, niin se tilasto kertoo ihan jotain muuta kuin mitä oli tarkoitus. Niin ne asiat pitää tietää ja opetella ja muuta. Niitä voi opetella joko ihan koulumuotoisesti tai sitten niin kuin mäkin käytännössä. Eli mulla on mahdollisuus näissä monessa asiassa tehdä niin, että mä teen tilaston, ja saan niistä sen tuloksen, että tämä mun tekemä laskelman mukaan, niin tämmöinen laivastainen toiminta toistuu näin, näin tiheesti, näin usein. Ja sit kun mä olen tässä, niin mä voin todella käydä katsomassa ihan oikeasti, toistuuko se riittävän pitkän ajan esimerkiksi ympäri vuorokauden joka kerta, kun ääni kuuluu, mä katsomassa, että onko se. Ja sit mä vertaan sitä siihen mun tekemään laskelmaan ja niihin perusteisiin ja muihin, mikäli ne osuu ihan täsmälleen oikein, niin silloin on myöskin aika hyvä mahdollisuus, että se tilasto on tehty oikeiden perusteiden mukaan. Ja virhemarginaalit ja tällaiset täytyy tietää, eli monissa asioissa, kun tekee tällaisista jutuista, Tilasto, niin virhemarginaali voi olla erittäin suuri. Se voi olla 10 prosenttia kumpaankin suuntaan. Juuri sen takia, koska tekijä on kokematon ja niin poispäin asia on vaikea. Siinä ei ole ihan tarkkoja semmoisia. Niin Pohjaoletukset ja lähtötiedot ja muut. Niitä ei yksinkertaisesti saada tarpeeksi paljon ja tarpeeksi tarkkaa jotta se tilasto olisi kovinkaan tarkka. Tämäkin täytyy ottaa huomioon. Eli jos vaikka jotain häiriömelua, niin sitä pystyy mittaamaan vaan silloin tällöin, ja kuitenkin sitä häiriöä tapahtuu tosi usein, niin jos sulla on vaan muutama mittaus ja muu, niin, niin tota, et sä vois sen pohjalta tehdä tilastoa, koska muutama kerta, niin se voi olla ihan mitä vaan, Eli tilasto vaatii paljon dataa. Mutta sitten päästään siihen varsinaiseen asiaan. Eli kun mä todella Lehtovarastakin väitän, että joka yö tapahtuu tällaista luvan rikkomista, niin jos te kysytte, että missä sulla on todiste, absoluuttinen todiste siitä, että näin tapahtuu? Niin ei ole. Ei tule koskaan olemaan, niin kuin hyvin ymmärrätte. Pitäisi ympäri vuorokauden dokumentoida joka ikinen kerta, kun näitä luparikkomuksia sattuu. Se pitäisi dokumentoida alusta loppuun, eli koko se tapahtuma ja yölläkin riittävällä tarkkuudella, että nämä kaikki ajoneuvot, henkilöt muut on tunnistettavissa. Ja sen lisäksi, koska mä olen asianosainen, niin mä olen puolueellinen. Eli mä en voi olla se henkilö, joka vahvistaa tämän tai näiden videoiden aitouden, vaan mulla pitäisi olla täysin puolueeton ihminen, joka myöskin olisi mun kanssa täällä ympäri vuorokauden sitten mukana todistamassa, että nämä videot todella otettiin sinä päivänä siihen aikaan ja sellaisesta toiminnasta. Tämä ulkopuolinen todistaja olisi aivan välttämätön, koska asian osanen on aina puolueellinen. Mun todistus ei sen takia ole fakta siitä, että ne videotkaan on oikeita. Tämän takia tämä kanava on siis olemassa. Mitään näitä juttuja ei pysty oikeasti todistamaan aukottomasti. Ja nyt teillä voi tulla mieleen, että no mitä järkeä missään sitten on? Että mit, mitä on järkeä sitten niinku tehdä mitään tai tehdä videoita, jos, jos sä et kerran sano, että se on näin ja näin, että tossa on todiste? Vaan sä sanot, että et niin kuin, et me voidaan päätellä, että se olisi näin. Niin mitä semmonen? on? Se on spekulaatio. Niin te olette siinä mielessä täysin oikeassa, että se on spekulaatio. Lähes kaikki, mitä mä sanon tällä kanavalla, on spekulaatio. On hyvin vähän täysin aukottomia faktoja. Ja ne faktat ei ole sellaisia, että ne todistaisi juuri sen oletuksen, minkä mä esitän. Ja näiden perustelujen pohjalta mä väitän, että näin on tapahtunut. Ne ei todista juuri, juuri sitä asiaa, ne todistaa paljon erilaisia asioita sen kokonaisuuden ympärillä. Niin kuin vaikka lehtovaaratapauksessa ne todistaa sitä asiaa, että nämä firmat ja nämä, nämä rikkovat siis kymmeniä kymmeniä kertoja, jopa satoja kertoja vuoden aikana lakia ja oman ympäristöluvan ehtoja ja kaikkea. Ja tämäkään ei ole aukoton tämä todistus, koska niin kuin just sanoin, niin jokaisesta rikkomuksesta mä en voi esittää aukotonta todistusta. Mutta mä koitan esittää niin paljon faktoja, näyttöjä, videoita ja muuta, että se uskottavuus kasvaa. Se kasvaa samassa suhteessa kuin niiden näyttöjen määrä. Ja Silloin päästään siihen tilanteeseen, että jos sulla katsoja on sen jälkeen, kun sä oot kattonut niitä Soralike lehtovaaran ympäristölupasarja-videoita, sulla jää se kuva, että niistä kaikista, mitä siellä väitettiin, että on, on rikoksia ja rikkomuksia, niin sä itse päädyit siihen tulokseen, että sun mielestä ehkä semmonen 40 niistä on sun mielestä uskottavasti tapahtunut, niistä oli, kanava pystyi esittämään semmosen todisteen ja tekemään semmosen videon, että se saa sut sille kannalle, että mun mielestä noi on pätevät todisteet, että näin on tapahtunut, ja sit jos niin on käynyt, niin silloin luonnollisesti, kun mä sanon seuraavan kerran, nyt rikottiin taas ympäristölupaa, niin silloin sul on jo se kuva asiasta, että sä oot itse päätynyt siihen tulokseen niiden videoiden pohjalta, että on oikeasti tapahtunut 40 tai 50 tämmöistä rikkomusta, niin kun mä sanon, että nyt on tapahtunut seuraava, niin vaikkei se olisi ihan älyttömän hienot todisteet ja näytöt ja täydelliset videot ja kaikki, niin sun katsantokanta kääntyy sille kannalle, että koska nyt selvästi näyttää siltä, että tämä firma tekee rikoksia, niin todennäköisyys on aika suuri, että tämäkin, mitä nyt kerrotaan, niin se on todella tapahtunut, vaikka tämä kanava ja, ja tämä ihminen ei nyt pysty sitä ihan kovinkaan aukottomasti tuomaan esille. Että jos siinä ei olisi mitään semmoista, ympärillä olevaa sitä asiaa, niin aikaisempia videoja ja muuta, olisi vaan se yksi asia, mä sanoisin, että nyt tämä firma rikko tällä tavalla ympäristölupaa, niin sun käsitys asiasta olisi täysin erilainen. Että aijaa, onkohan noin, että ei toi nyt kovin aukoton ollut toi, toi, kertomus, ja sehän voi olla ihan kunnollinen firma. Ei, se, ei toi nyt millään tavalla vakuuta mua siitä, että se on jotenkin rikollinen firma. Ja sä olisit täysin oikeassa, koska olisi vain se yksi näyttö. Sen takia tehdään monta näyttöä, haetaan asioita sen meidän esittämän kysymyksen ja oletuksen ulkopuolelta. Kuinka luotettava se firma on? Minkälaista suhmurointia tapahtuu siinä ympärillä? Minkälaiset on esimerkiksi ne asenteet, miten he suhtautuu naapureihin, miten ne näkyy esimerkiksi siinä, kun he hakee lupaa tai muuta, niin onko siellä todella järkevästi kirjoitettu niistä asioista, mitä he aikoo tehdä naapurien suojaamiseksi, melulta ja muuta, niin onko ne järkeviä, uskottavi? kaikkea tämmöistä, ihan kaikkea, mitä siinä ympärillä on, tutkitaan ja sit lasketaan pikkuhiljaa sitä, että kuinka paljon on tämän rehellisen toiminnan puolesta ja kuinka paljon todennäköisyys kallistuu tänne rikollisen toiminnan puolelle. Tämä on se, miten tämä toimii, tämä. Ja tässä on semmoisia asioita, nämä kirjat, vaikka tuossa on kirjaston lappu noissa kolmessa, niin nämä on esimerkiksi mun omia kirjoja ja tällaisiin sun täytyy niinku Tällaisiin sun täytyy tutustua, jos jossa niin aiot tehdä semmoisia arveluita. Eli tilastotiede, Pitää tutkia tilastotiedettä, jotta sä osaat tehdä päätelmiä hyvin vajaavaisen tiedon perusteella. Hyvin hyvin vajaavaisen. Siksi tekoäly esimerkiksi on niin äärettömän vaikeaa tehdä, että kysymys ei ole siitä, etteikö se pystyisi todella nopeasti ja helposti tekemään päätöksiä kunnollisten perustelujen ja kunnollisten tietojen pohjalta. Mutta kun sille esitetään kysymys, että no miltä susta nyt tuntuu, että kannattaisiko sun mennä töihin mieluummin pussilla vai omalla autolla, ja kannattaako se auto hankkia siihen tarkoitukseen, ja olisiko se nyt kuitenkin kivempien pussilla, voisit mennä sinne ruuhkaiseen keskustaan, ja jos sä haluisit siitä jonkun niin kuin sellaisen tekoälyn esittämän arvion, niin sun täytyisi jokaiselle niille yksittäiselle seikalle puolesta ja vastaan kehitellä jonkunnäköinen niin kuin arvollinen mitta ja muu. Tämän takia tekoäly ei pysty siihen, koska ne ei ole mitään, niin kuin ne ei ole faktaa. Me tehdään kaikki mitä me elämässä me tehdään, niin todella surkean puutteellisen tiedon perusteella aivan olemattoman. Tärkeimmätkin päätökset meidän elämässä, kun me ostetaan talo tai joku tai muu, niin jos rupeaa purkamaan niitä perusteita, miksi me teimme sen juuri siihen ja juuri semmoisen talon ja niin poispäin, niin on aika helppo osettaa, että olipas, olipas hepposet perusteet. Mutta sehän ei toki meidän elämää haittaa, koska me ollaan totuttu siihen. Me ollaan se ihmisenä semmoisia olentoja, että et me, me rakennutaan siihen, että me osataan tehdä täysin surkeen pohjatiedon perusteella aika hyviä ratkaisuja. Ja sitten ollaankin tässä todella liven, liven tota noin, niin kommenteissa, tämä oli siis Soraini live 8.1.23, mutta Nämä toki siis tämän videojutun niin nämä pätee siis niin kuin sanoin niin ihan kaikkeen tämän kanavan ensimmäisestä videosta aina tämän kanavan aikanaan joskus tulevaan viimeiseen videoasti kaikki tehdään samalla periaatteella. Meillä ei ole tietoa, meillä on erinäköisiä oletuksia ja todisteita, jotka eivät todista sitä, mitä me esitämme vaan ne todistaa jotain muuta. Ja, ja tota, ää, tässä siis Dave laitto tämmöisen kommentin, jossa tuli osittain vastausta tossa. Eli äh, tämän kanavan uskottavuuden kannalta on tärkeää, että väitteet perustuu mahdollisimman pitäville faktoille, jotka on hyvin taustoitettu. Mielestäni siinä on tämän kanavan vahvuus, josta kannattaa pitää kiinni. Mielestäni hyppäät välillä aika pitkälle johtopäätelmissä. Ehkä syy on kertomasi vaikeus esitysmuodon löytämisessä. Soralike Lehtovaaran tapauksessa sinulla on ollut luonnollisesti kaikkein kovimmat faktat ja todisteet, joten siinä valossa tämä Blast Green Steelin tapaus kuulostaa paljon spekulatiivisemmalta. Jatka hyvää työtä ja pidä kiinni korkeista laatukriteereistä, niin tämä kanava varmasti vaikuttaa vielä monen asiaan. Kiitos paljon. Se on tarkoitus, että pystyttäisiin pysymään faktoissa ja muuta. Mutta ensimmäinen minkä mä haluan sanoa niin on se, että tällä hetkellä varsinkin kun mä teen tätä yksin ja todella puutteellisilla kyvyillä, niin todella moni asia, täällä tulee sarjan muodossa. Tulee ensi osa 1, osa 2, osa 3 ja pikkuhiljaa kun se sarja etenee, niin vasta sitten joskus kun on tehty osa 2 ja 3 ja 4, silloin tulee ihmisiä, jotka tietää oikeasti paljon siitä asiasta syystä tai toisesta he tulevat kertomaan faktoja tämmöisestä tapauksesta ja muusta. Silloin mä saan erittäin tärkeät ja hyvää tietoa. Silloin kun mä teen tutkimusta ensimmäistä osaa varten, niin mun on todella vaikea päästä mihinkään kovin hyvään ja hyödylliseen oikeaan faktatietoon, koska olen köyhä ja sen lisäksi olen erittäin kokematon toimittajan työhön. Siis toimittajan ammattitaitoon kuuluu se, että se osaa etsiä näitä faktoja. Ja köyhyyshän vaikuttaa luonnollisesti siihen, että kun joku yleen toimittaja tai Hesarin tai jonkun, niin kun se tekee jutun, niin sen ei ole tarvinnut koko juttua seurata ikinä aikaisemmin. Sen ei tarvitse tietää etukäteen mitään siitä asiasta, vaan sillä on se organisaatio takana, ja, ja on, on se rahaa ja muu, se ostaa sitä tietoa, se voi esimerkiksi soittaa Suomen tai Suomen ulkopuolellakin oleville parhaille asiantuntijoille siinä asiassa ja sanoa, että tämä on Suomen yleistä, että voisitko vastata muutamiin tämmöisiin kysymyksiin, joka luonnollisesti on. Aika hyvää materiaalia, ja sitten mä en voisi soittaa kenellekään asiantuntijalle, sen paremmin Suomessa kuin muuallakaan, ei ne mun kysymyksiin vastaa. Ja, ja todella monet asiat, mitä nämä varsinaiset oikeat toimittajat käyttää, on ostettua tietoa. Esimerkiksi Ylehäsari ja nää, niin heillä on niin kuin esimerkiksi kaikkien mahdollisten sanomalehtien, Tilaus. Eli jos Ylen toimittaja tarvii tietää, että mitä Iltalehti on kirjoittanut asiasta, tai Turun Sanomat, tai Hesari, tai, tai, joku maaseudun tulevaisuus, niin heillä on pääsy näihin. Joko niitä, varmaan aika paljon niitä lehtiä ja muita on siltä tavalla, ne on heillä siellä omassakin arkistossa, että he pääsee tutkimaan, mutta sen lisäksi niin heillä ei ole mikään ongelma niin kun ostaa, jonkun lehden tilaus tai, tai, se pääsy sen arkistoon, tai terve toimittaja voi myöskin käydä jonkun lehden arkistossa, siis siellä paikan päällä, että jos, jos, ei löydy netin kautta esimerkiksi tämän lehden arkistoa ja muuta, niin he menee paikan päälle ja heillä on pääsy hyvin, helppo pääsy eri lehtien toimituksia muihin, koska he on ammattilaisia ja Yle tai joku tämmönen hyvin vakuuttava, niin he saavat sen tiedon, mitä he haluavat. Mun taas sitten täytyy tyytyä siihen, mitä saa ilmaiseksi ja mitä saa käytännössä netistä. Eli se on aika, aika eri tasosta juttua. Tilanne voi muuttua, jos tämä kanava kasvaa tarpeeksi, mutta ei se nyt ihan lähiaikoina niin paljon kasva kyllä, että sen mä voin vakuuttaa, että ei varmasti tule ihan sellaista, mutta se tekee sen, että kun mä kerron tämmöisistä asioista esimerkiksi kuin Blast Green Steel, niin, niin siis mitä minä voin yksittäisenä köyhänä ihmisenä siitä oikeasti saada tietoa. Kysymys on ilmaisesta tiedosta, jota netin kautta voi löytää jos käyttää paljon aikaa, niin löytyy erinäköisiä tiedonpalasia paljonkin, mutta jos haluaa semmoista tietoa, missä voisi esittää aukottomia todisteita ja muuta, niin yksi semmoinen asia olisi esimerkiksi, niin kuin tuossakin huomasitte, siinä oli parikin teosta pörssiyhtiöistä ja, ja näin, ja niin tota, koska juuri tämä rahan seuraaminen on se, mikä on varmin ja aukottomin todiste, niin tämmöiset ammattilaiset, kenellä on käsillä tämmöisiä erinäköisiä, erinäköisiä tota, bisnespalveluita, joita esimerkiksi nämä sijoittajat ja muut käyttää, eli maksetaan siitä, että saadaan ulkomaisten yhtiöiden tämmöiset kaikki tilinpäätökset ja muut, ja mikä tärkeintä, niin saadaan siitä yhtiöstä menneisyydestä tosi pitkältä aikaa. Se on tärkeä. Pitää tietää, mitä tämä firma ja nämä ihmiset on tehnyt edelliset seitsemän vuotta tai 15 vuotta. Silloin voidaan heidän käytöksestä päätellä jotain, mikä se kuvio, minkä mukaan he toimii. Missä tilanteessa he katsoo, että tähän hommaan mun kannattaa sijoittaa omia rahoja, ja missä tilanteessa he katsovat, että tässä polttaa näppiinsä, että tähän en laita omia rahojani. Ja tällaista tietoa voi ostaa todella kovalla hinnalla. Esimerkiksi suomalaisiin firmoihin tällaista tietoa voi aika moneen ostaa. Mun mielestä paras on kauppalehden palvelu. Ja siinä se kallee vaihtoehto, missä saat mahdollisimman hyvän analyysin, niin se maksaa jopa tuhat euroa. Eli tämmöiset maksulliset palvelut on monesti niitä, joita nämä ammattilaiset käyttää. Eli he ostaa tällaisia erilaisia raportteja tästä yrityksestä ja analyysejä ja muuta. Ja tämä on se, minkä... Ihan lyhyesti voin näyttää, eli tässä on esimerkiksi kauppalehen tämmönen, tämmönen ihan perusjuttu, täällä on tämä Sari Tammisen yritys, niin tästä voi tilata erinäköisiä näitä, on kaupparekisteriotetta, maksuhäiriöitä, tilinpäätöstä, vastuuhenkilöä ja muuta, ja riippuen yrityksestä ja muusta, ja tästä palveluita firmasta, niin voi saada ihan niin kuin vaikka kymmeneltä vuodelta tämmöisen hyvin tarkan analyysin. Tässä on, tässä on tota noin, kauppalehdeversio versio ja tässä on esimerkiksi asiakastiedon versio. Tästä voi ostaa monen näköistä tietoa. Ja täällä on esimerkiksi tällaisia on koronakriisiajan yritysraportti, sitten on tämmöinen rating alfa yritysanalyysi ja luottokelpoisuusraportti. Ammattilaiset käyttää tällaisia apuna, koska heille ei ole rahan puolesta ongelmaa ostaa vaikka kaikki nämä ja sitten katsoa, mitkä niistä on hyödyllisiä. Ja toki tämä on olemattoman pieni firma tämä Sari Tamminen, että tässä nyt ei kauheasti ole näitä vaihtoehtoja, mutta täällä on tosiaan siis esimerkiksi katso tiedot yrityksen taloudellisesta tilasta sekä vertailutoimialaan. Tuote ei ole saatavilla sen takia, koska... Sari Tamminen ei ole ilmoittanut mitään liiketoimintaa tolle firmalle, mikä on aika hauska juttu. Joo, mutta täällä on niinku julkisuusraportti, esimerkiksi ajantasainen katsaus yrityksen julkisuuskuvan toimituksellisessa ja sosiaalisessa mediassa. Ja kaiken näköisiä tällaisia erityisiä juttuja. Sitten on muun mm. muassa tällaisia, kun yrityksen arvoraportti, tämä maksaa 582 euroa, ja tämän yrityksen osalta ei varmasti semmoista ole saatavilla, mutta nämä on siis sijoittajille tarkoitettu, ja näitä käyttää myöskin, myöskin tota toimittajat, ja, ja tota, sitten täällä on mone, monen näköistä niin erilaisia paketteja, mitä voi, mitä voi niin kuin ostaa, Eli tällaisia käyttää ammattilaiset, ja mikäli kysymys on tämmöisestä firmasta, kun tämä Blast Green Steelki, niin näitä tämän firman tietoja ei voi ostaa kauppalehdestä ja asiakastiedosta, vaan nämä löytyy kansainvälisiltä vastaavilta palveluntarjoajilta, ja ne maksaa sadoista euroista tuhansiin euroihin tämmöiset analyysit, semmoisen analyysin tilaamalla, niin mä saisin muutaman sivua tavara, josta mä voisin näitä todisteita hakea. Mutta semmosia mä en pysty hakemaan. Ja miten mä sitten niin ylipäätään haen näitä tietoja? Niin ensimmäinen on se, että niin kauan, kun tästä hommasta on jotain uutisoitu, niin mä oon koittanut kaikki mahdolliset uutiset ja muut seurata, ja jos niissä uutisissa, niin kuin Iltaleiden ja Ylen uutisissakin monesti on linkki, että et tämmöiseltä asiantuntijalta saatujen tietojen mukaan, niin mä klikkaan sitä linkkiä ja tutkin, mitä se asiantuntija on siitä sanonut, ja mikäli kysymys on jostain tämmöisestä analyytikosta esimerkiksi, joka, joka todella tuntee tätä, tämän firman taustaa ja näiden ihmisten taustaa ja muuta, ja silloin siis vuosien, vuosikymmenien kokemus, se on seurannut vaikka 10 tai 15 vuotta näiden tässä Blast Green Steelis osakkaina olevien toimintaa. Se tietää, miten, mitä ne tekee, miten ne toimii ja muuta. Niin se on aika vakuuttava todistusta. Mutta se on spekulaatio, se on oletus. Ja se pysyy myöskin tämmöisenä tämä kanava-homma, eli käytännössä yhtäkään asiaa, mitä mä oon ikinä kertonut tällä kanavalla, niin mä en voi täysin varmasti, absoluuttisesti koskaan todistaa. En esimerkiksi Merivuoren puutarhasarja sitä, että siellä todella on ne roskat. Olisihan mä voinut väärentää sen, kaiken sen materiaalin, ne kuvat, kuvata jostain muualta ja muuta ja valehdella loput. Eli mikään todiste ei sinänsä ole mikään absoluuttinen, vaan aina pitää laskea todennäköisyyksiä. Jos mä esitän niitä roskien kuvia sieltä Merivuoren puutarhasta, niin jokaiselle teillä käy se ajatusprosessi, että te mietitte, että onko nämä kuvat sieltä, kuinka uskottava toi kanava on, onko sillä mahdollisuus päästä sinne. Asuuko se esimerkiksi tuhannen kilometrin päässä siitä paikasta, missä se juuri väittää käyneensä kuvaamassa? Ja jos näin olisi, niin te rupeisitte epäilemään, että noinkohan se nyt on ihan varmasti kuvattu siellä, missä väitetään ja kaikkea tällaista. Eli koko ajan te mietitte sitä todennäköisyyttä, että millä todennäköisyydellä ne mun tuomat asiat on totta. Onko ne roskat siellä? Joo. Kyllä, elikkä todennäköisyyksiä, pelkästään todennäköisyyksiä on nämä, nämä hommat. Ja todennäköisyyksien se prosentti nousee silloin, kun on jotain uskottavia perusteita, ja ne, ne perusteet ei ole semmoinen, että vaikka tuossa slettemoeni se nyt tiesi, että se on huijaus ja siksi se teki näin, niin, niin se ei ole mikään todiste. Ja vaikka se lukisi jossain, että ja vaikka Slettemoen olisi itse sanonut, että se on huijaus ja sen takia mä lähdin tästä, niin sekään ei ole mikään absoluuttinen todiste. Koska Slettemoenilla voi olla joku syy, miksi hän sanoo, että se on huijaus ja mä lähdin siitä, ja se onkin valhe. Koska hän hyötyy siitä jotain, että hän sanoo niin päin, Esimerkiksi semmoinen voisi olla hyvä syy, jos Lettemoin katsoo, että tämä on tosi hyvä sijoituskohde, että tämä tulee tuottamaan paljon rahaa, mutta jos siitä nyt innostuu liian moni tämmöinen suuri sijoittaja, niin mulle itselle jää aika pieni siivu siitä, että mun pitää saada vaimennettua tätä kiinnostusta. Niin esimerkiksi silloin kannattaisi valehdella nimenomaan niin päin, että en mä niin itse sijoita tähän ei, en, en, mä sit kuitenkaan. Niin aika moni sijoittaja silloin katsoi, että okei, okay, että et ei, ei mennä tuohon mukaan, koska nämä, jotka parhaiten tuntee asian, niin he ei ole valmis siihen sijoittamaan omia rahoja. Ja sit kuitenkin, kun homma lähtee toimimaan, niin Sletteen maan laittaisi ne omat rahat siihen. Eli hän vaan yksinkertaisesti valehtelis. Ja sen parasta parempaa todistetta on yleensä aika vaikea löytää kuin jos ihminen itse sanoo niin. Mutta tämmöisiä ei koskaan löydy, vaan tällaisissa tapauksissa, kun seurataan yritystoimintaa, niin silloin on tärkeä semmoiset asiat, mitkä on siinä ympärillä, eli miten yritys toimii, miten toimii niiden ihmisten käytös, jotka elää pääomaa sijoittamisella, niin kuin nämäkin ihmiset, koska slettemoenit ja nämä toimitusjohtajat ja muut, niin he voivat saada palkkaakin, mutta suurin osa heidän tuloistaan on ilman muuta pääomaa tuloja, että he sijoittaa rahaa niihin kohteisiin, mihin he uskoo. Ja siinä ei ole kovin montaa vaihtoehtoa. Et jos he eivät sitä osaa, eivätkä toimi järkevästi, niin silloin he on kohta köyhiä. He eivät ole köyhiä, he on sijoittanut ihan hyvin rahansa, joten siitä johtuen, niin jos heillä on tämmöinen oma idea, mikä on todellinen kultakaivos, niin he ovat todella tyhmiä idiootteja, jos he eivät pistä kaikkia omia rahojaan siihen, kun he ovat ihan varmoja, että tästä tulee rahaa kuin roskaa. Sitten kuitenkaan he itse sijoita siihen. Ja se, että nämä ihmiset ei ole sijoittanut siihen, niin se löytyy esimerkiksi niistä iltalehden jutuista kyllä. Eli se on kyllä ihan fakta. Iltalehti otti sen selville ja ne löytyy esimerkiksi sieltä Facebook-ryhmästä, sieltä Sorainin ryhmästä, niin niitä vanhoja juttuja, niin siellä on ainakin kahdessa jutussa sanottu se, että nimenomaan näet, ihmiset itseltään on, on kysytty, toimittajat on tiukannut sitä, että sijoitatteko te itse tähän. Ja heidän vastaus on semmoinen välttelevä, että no ei, ne, jaa, no saa nähdä sekä ei ole mikään todiste. He eivät he sano, että sijoitanko vai enkö. Mutta taas se todennäköisyys. Mikäli heillä olisi loistava idea, he laittaisivat siihen todella mielellään omat rahansa. Ja koska se, että he laittaa omat rahansa, niin se on paras mainos sille asialle. Se edistää sen homman toimintaa. Niin ilman muuta he toitottaisivat täysillä, kun toimittaja kysyy, että, että sijoitatteko te omat rahat, niin Heti sieltä tulisi kuin tykin suusta, että jo, totta kai, Meil on, meillä on omat rahat pelissä me voidaan vaikka dokumentit näyttää, että meillä on kyllä niin kuin kaikki kaikki pelissä tässä ja totta kai, eivät he ole idiootteja. Se tekee tästä asiasta faktaa. Ja spekulatiivi, spekulatiivista on se, että parhaat näitä yritystoimintaa ja näitä, näitä muuta tämän teräsalan toiminta ja muuta tietävät asiantuntijatkaan eivät voi tällaisessa tapauksessa esittää yhtään mitään muuta kuin spekulaatio. Ja todella heikkoa spekulaatio vielä kaiken lisäksi, koska koska niinku, eihän me tiedetä mitä tapahtuu. Tämä voi mennä ihan älyttömän hienosti putkeen. Semmoinen yritys tulee ihan sillä aikataululla ja se toimii loistavasti ja tuottaa valtavat voitot ja... Suomen valtiot ja kaikki muutkin niin saavat hirveän määrän hupsista. Näin taitava maan tämän homman kanssa. Niin Suomen valtio ja kaikki muutkin saavat hirveän määrän tuloja ja kaikkea. Se voi olla aivan loistava projekti. Kukaan maailmassa ei ole semmoinen asiantuntija, joka voisi sanoa sitä, että onko näin vai eikö paraskin asiantuntija, joka tuntee nämä molemmat firmat, tämän, tämän tota Blast Green Steelin, tuntee tämän Incom-projektin, tuntee nämä ihmiset sen takana, myöskin sen heidän aikaisemman historian ja ne yhtiöt, missä he on ollut töissä ja missä, missä he on uransa luonut ja heidän kaiken tämän, ja he on seurannut näitä näit yhtiöitä, nimenomaan juuri näitä yhtiöitä, esimerkiksi 15 vuotta näitä näit ihmisiä yhtiöitä, niin sen paremmin ei voi oikeastaan tietää sitä pohjaa, että kuinka hyvät mahdollisuudet tämmöisellä onnistuu ja muuta. He tuntee myöskin eri valtioiden toimintaa ja kuntien toimintaa tämmöisissä. Ja he on siis todella maailman parhaita asiantuntijoita näissä asioissa. Niin heijankin päätelmät, niin ne on vain spekulaatiota. Voi olla, että käy niin kuin he sanoo, tai voi olla, että käy ihan jotain muuta. Kukaan ei tiedä. Kukaan ei todella tiedä. Eli, kuten olen aika montakin kertaa jo sanonut, niin tällaisissa asioissa, kun tämä Blast Green Steelikin, niin ei ole sellaista todistetta olemassa, että katso nyt, kun tässä, tässä lukee, että Moksnees lähti yhtiöstä sen takia, kun hän tiesi, että se on huijaus. Ei ole semmoista faktasivustoa, jossa luki semmoinen asia. Mutta semmoisia faktasivustoja on kyllä paljonkin, missä lukee nää, miten yritysmaailma toimii, kuinka taitavia nämä kyseiset ihmiset, Moksneeskin, on omalla alueellaan. Tietääkö hän, jos joku on? Semmonen projekti, että sen onnistumistodennäköisyys on hyvin pieni. Jos hän tietää sen, ja sitten nähdään käytännössä, että hän ei laita omia rahojaan siihen, niin voidaan olettaa, että hänellä on hyvä syy olla laittamatta omia rahojaan. Hän käsittää sen, että toi on äärettömän epätodennäköistä, että toi toimii. Ja lisäksi, lisäksi sitten vielä, niin. Tästä asiastahan on joka puolella, niin Suomen kuin varsinkin ulkomailla olevat, joita kiinnostaa tämä valtavasti tämä uusi teräks, teräksen jalostus, joka on siis hieno juttu, kunhan se saadaan toimimaan, niin, niin, tota, niin siellä on paljon sellaisia asiantuntijoita, jotka todella tietää, todella tietää paljon näistä. Niin he nimenomaan kirjoittaa sen oman päätelmänsä, joka on samanlainen spekulaatio, mutta perustuu niin kuin miljoona kertaa suurempaan määrään parempaa tietoa kuin mikään mitä mä voin sanoa. Ja he esittää hyvin samantyyppisiä esitelmiä tästä tapauksesta. Se on myöskin semmoinen, mikä aika vahvasti lisää sitä todennäköisyyttä, että nämä mun kertomat jutut eivät ole tuulesta temmattuja. Mutta se, että jos joku haluaa, että mä esitän tämmöisissä tapauksissa aukottoman todisteen siitä, että joku moksnees nyt, nyt niin kuin lähti siksi, siksi projektista, koska hän tietää, että se on huijaus, niin ei. En tule ikinä esittämään semmoista. Tai jos joku haluaa, että mä esitän aukottoman todisteen siitä, että esimerkiksi Lehtovaara tapauksessa, Jari Lehtovaara tai Petri Lehtovaara on todella kiero kiera rikollinen. Niin en esitä. Jos mulla olisi semmosia todisteita, niin ei tätä kanavaa ja tämmöisiä videoja ja muita tarvittaisi ollenkaan. Koska mä esittäisin ne oikeudelle ne tietenkin ne tiedot. Ja käyttäisin voimat siihen, että et kerään sen tiedon ja asian oikeustapausta varten. En tee mitään videoita. Mitä ihmettä mä videoita sitten tekisi? Ei siitä olisi mitään hyötyä, jos oikeus toimisi tämmöisissä kohdissa. Eli mä vaan esittäisin todisteet ja sitten tämmöiset rikolliset tuomittaisiin ja niin poispäin. Tämä olisi hyvin yksinkertainen asia. Mutta koska on mahdoton juuri mistään esittää mitään aukottomia todisteita, niin sen takia tämä kanava on. Ja sen takia Mä kerron, miten niitä asioita käytetään todisteina, mitkä ei ole suoria todisteita, vaan ai aihetodisteita ja tämmöisiä todisteita, syy-seuraustodisteita. Että jos ihminen ei halua laittaa rahojaan johonkin, minkä se tuntee todella hyvin, niin silloin on syytä epäillä, että siinä sijoituskohteessa on jotain vikaa. Tämä on se periaate. Joo, ja... Mennään nämä kaikki, kaikki kommentit vielä läpi tässä. Tulee aika pitkä taas tästäkin videosta, mutta ihan, ihan hauska. Mä voisin muuten tässä vaiheessa muuten sanoa sen verran, että se miksi näitä tulee aika hitaasti ja omituisesti näissä videoissa, niin se on juuri se nyt, että kun mä parhaillaan koko ajan tää kulissien takana opettelen käsikirjoittamaan, ohjaamaan ja leikkaamaan videoita. Ja se on todella vaikeeta. Se on siis tässä vaiheessa sitä, että mä teen älyttömän määrän hukkaa, älyttömän määrän kovaa työtä, joka menee täysin hukkaan, Mä voin kertoa esimerkiksi, että mä tein tästä, tästä nimenomaan tästä Inkoon tehtaan hommasta, niin mä, mä harjoittelen silläkin ja mä tein tämmöisen, ensin käsikirjoitin, sitten tein ne pätkät, ja sitten tarkoitus oli leikata ne yhteen ja tehdä siitä semmoinen hyvä video, ja siihen kaikkineen niiden pätkien suunnittelun, tekoon, tallennukseen, editointiin, kaikkeen, siihen meni 13 tuntia työtä, siis 13 tuntia kovaa työtä, ja arvatkaa paljonko, montako minuuttia valmista, kunnollista, lopullista teille esitettävää video siitä syntyi. Ei mitään. Koska, niin kuin tähänkin asti, niin Niissä pätkissä täytyy olla jotain logiikkaa ja ne täytyy olla yhdistettävissä toisiinsa. Ei se voi mennä niin, että yhdessä kohdassa puhutaan perunoista ja seuraavassa banaaneista ja kolmannessa taloustiedosta. Ja ne täytyy niin kuin liittyä siihen samaa aiheeseen ja ne täytyy olla loogisia järjestyksessä ja kaikkea. Ja se oli mun paras yritys tähän asti ja oli se vähän sinne päin, mutta ei siinä mitään järkeä ollut. Ei niistä pätkissä saanut kasattua mitään järkevää ei yhtään mitään, ei yhtään minuuttia valmistvideo. video. Niin miettikää, 13 tuntia. Tämä on se syy, se suurin syy, mikä tuossa oli myöskin mainittu tuossa Davin jutussa, eli, tota ehkä syy on kertomasi vaikeus esitysmuodon löytämisessä, niin joo, todellakin. Tämä on se murrosvaihe. Mä en pysty tekemään tämmöisiä videoja enää, mitä tämä video, mitä nyt just katot, Tämä tehdään käytännössä putkeen. Korkeintaan pikkasen pauseen painetaan tallennuksessa, jos tulee joku ropleema. Mutta tällä tavalla ei tehdä mistään monimutkaisesta asiasta video. Se on ihan selvä asia. Ei sitä voi tehdä putkeen. Vaan mun täytyy tehdä käsikirjoitettu video, joka on ohjattu ja leikattu ja sitten kasattu. Ja se ei onnistu tällä hetkellä. Ja mä harjoittelen, mä teen videon toisensa perään, mä teen niitä pätkiä ja kaikki niin, että höyry nousee korvista, mutta ne ei ole tällä hetkellä käyttökelpoisia. käyttökelpoisia. Ja mä teen tarvittaessa videoita siinä vanhal tyylillä, huonompia videoita, niitä mitä tähän asti on tullut, mutta mielellään, tosi mielellään mä oikeasti siirtyisin siihen uuteen systeemiin. Ja sen takia mä käytän valtavasti nyt aikaa siihen, mä harjoittelen. Mä teen niitä pätkiä, käsikirjoitan, että minkälainen se kokonaisuus pitäisi olla. Sitten teen siihen soveltumia paloja ja sitten koitan niistä paloista kasata videon. Siihen menee mun aikaa nyt todella paljon. Ja kyllä mä toivon ja usko, että ennen tai myöhemmin se alkaa myöskin onnistua. Ja sen jälkeen, kun mä sen opin, ja, niin ei se sen jälkeen enää mikään vaikea on niin kuin useimmat asiat, vaan kyllähän mä sit pystyn sillä tekniikalla tekemään lähes yhtä helposti videon kuin, kun tällä, tällä suoraa pötköä tehdylläkin tee se itse menetelmällä, niin kyllä se onnistuu. Mutta se ero toki on, että tämä videon tekemiseen mulla menee pikkusen pidempi aika kuin mitä tämä videon pituus on. Eli sanotaan semmonen 10-15 minuuttia pidempi aika kuin tämän videon pituus on. Ja sitten taas semmoisen kunnollisen videon tekoon, niin jos mä teen tunnin videon, niin se on semmonen noin 7-8 tunnin työ, se käsikirjoittaminen ja pätkien teko ja leikkaus ja muu, niin se on noin 7-8 tuntia työtä. et siinä on pieni ero. Silloin ei tehdä videoita, pari videoa päivässä tarvittaisiin ja muuta, vaan edelleen on pakko turvautua tähän vanhaan tuttuun tekniikkaan. Silloin kun mun täytyy sitä tietoa tuoda nopeasti, niin mä keskityn siihen, että mun puhe, tämä podcasti, niin tämä olisi mahdollisimman paljon kertoisi siitä asiasta. Ja jätän pois kaikkea semmoista, mitä en ehdi ja pysty saamaan mukaan. Ja todellakin, koska mä en hanki uutisia silloin, kun mä rupean tekemään jotain juttua, vaan niin kuin tämä Blast Green Steelikin, niin mä oon seurannut koko ajan, kun se on ollut täällä, ja muita asioita, metalliasioita, yritysasioita ja kaiken näköisiä, Eli kaikki nämä yritysten ja, ja sijoittajien käytöskin, niin en mä sitä nyt ole tutkinut ja etsinyt niitä lähtejä ja muuta. Mä oon etsinyt niitä lähtejä, tutkinut ja lukenut niistä viimeiset reilun 30 vuotta. Ja siellä on ollut todella hyviä lähtejä, mitkä olisi todella hienoja esimerkiksi esittää näillä aiheessa tuleville videoilla, mutta en minä enää muista mikä se lähde oli. En millään pysty muistamaan sitä. Eli mun tieto on koko elämän mittainen oppiminen ja kiinnostus näihin aiheisiin. Suurin osa näistä, mitä mä kerron näistä tiedoista ja faktoista, niin ne tulee siitä. Mä tiedän sen, mä ihan varmuudella tiedän, että mä luin sen asian ja semmonenkin asia kerrottiin jossain. Mutta jos se kerrottiin joku pari kuukautta sitten, puhumattakaan kaksi vuotta sitten, niin en minä sitä mistään löydä, missä se kerrottiin. Näin. Toivottavasti tästä on jotain iloa, pitkä video tulee tässä, mutta ei se mitään, tää, tää on höpötystä, helppo kun voi vaan kuunnella, kun ei tässä oikein mitään näytettävää. Eee, joo, eli Uralmani laittoi sitten, että jäi live väliin, paljon oli aiheita ja asiaa ehkä liikaakin yhdelle ihmiselle. Näköjään kansalla on superlyhyt muisti, juuri meni uniperjuttu ohi ja kohta ollaan menossa kohti uutta huijausta. Tällainen on näköjään mahdollista, koska kansakunta on köyhä. Aina on päättäjiä, jotka luulee, että tänne tuodaan hyvää hyvyyttään jotain hienoa teollisuutta. Vähän niin kuin 1900-luvun alussa tuli Britanniasta Tampereelle uutta ja työllistävää teollisuutta. Suomalaisten pitäisi keksiä ja itse rahoittaa kaikenlaista uutta ja myytävää, myyvää teollisuutta. Tämä on myös tosi mahtava juttu jo. Mahtavaa muuten sekin, että Uralmon jakso niin jälkeenpäin katsoa tämän videona, koska tämä oli aika, aika puuduttava, vaikka itse sen sanonkin. Mutta en mä voi sille, mitä mun ulosanti on pikkasen semmoista, että kun puhelinluettelo lukisi, mutta pahoittelut siitä. Ehkä sekin joskus korjaantuu aikana. Mutta joo, eli sitten, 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 joo tässä tuli esiin tämä, tämä, toinen, mikä jopa nyt tässä videossa, tässä kohtaa meinas vähän niinku unohtuu. Eli tämä, tässä puhutaan uniperjutusta, sitten on esimerkiksi tämä urosjuttu, sitten on tämä lentokenttä, joka piti tulla lounaissuomeen. Kaiken näköisiä tämmösiä aivan älyttömiä pöhköjä juttuja, missä heti heti kaikille täysjärkisille ihmisille tulee mieleen, että hä? Et mitä oikeasti? Hä? Miksi? Ja sitten ehkä ajatellaan, no se toteuttaja, niin se on niin fiksu, että se tietää jotain, mitä, mitä mä en tiedä. Ja se on varmaan hieno idea, mutta mä en kyllä ymmärrä. Ja yksi hyvä esimerkki on tietenkin Uniper. Eli tämä Fortumi susihomma, niin Siis Uniperni, niin sehän oli isompi pulju kuin Fortumi itse. Ja saksalainen pulju, joka omisti käytännössä oikeastaan pelkästään tämmöistä hylsyksi jäänyttä hiilivoimaa. Saksassa, jossa se muutenkin kielletään ja ne hiilivoimalat ollaan tuhoamassa. Niitä oli niinku. Jokaisella täysjärkisellä ihmisellä, joka vähäkin on kiinnostunut ja seurasi esimerkiksi tota, niin, niin kyllä mä niin kuin ajattelin kanssa, että niin mitä hemmetti oikeasti, että, että hä? En mä löytänyt mitään järkeä siinä. Mä ajattelin heti, että tää on ihan täys susi. Ei tässä ole mitään järkeä, ei tässä tule yhtään mitään. Että siellä oli ainoastaan ihan pikkasen vesivoimaa oli silloin, kun Fortumosti, niin ihan pikkasen vesivoimaa oli Uniperille. Eli se vesi voiman olisi siitä voinut niin tavallaan irrottaa ja sitten jotain hyötyä. Mutta muuten se oli ihan täys paska. Ja kun se oli niin suuri, että se oli suurempi kuin Fortu Mitte, täysin järjetön. Että jos laskee todennäköisyyksiä, että miten sen jutun kanssa menee, niin kyllä se epäonnistumisen riski oli mun mittapuun mukaan semmoista 99 prosenttia, kun ei siinä ollut mitään mahdollisuutta, miten sä saat sen toimimaan. Mutta siinäkin ku niin kuin monessa muussakin kohtaa, niin toki jätin sen marginaali, että Fortum on kuitenkin aika iso firma ja, silloin sillä on mahdollisuus käyttää jos jonkinlaista asiantuntijaa ja silloin itsellä asiantuntemusta ja muuta, niin ehkä, ehkä se oikeasti tietää jotain semmoista, mitä mä en tiedä. Se on täysin mahdollista se tietää jonkun semmoisen, mikä voi olla hyvinkin yksinkertainen asia, mistä mulle ei ole mitään käsitystä, että semmoista on olemassakaan. Ja sen takia osoittautuu, että Portumi sulauttaa uniperi itsensä ja wow, uniperis tulee jotain todella hienoa ja asiat lähtee rullaamaan. Mutta mä en nähnyt siinä mitään järkeä tuossa hommassa. Ja se perustukaan siihen samanlaiseen todennäköisyyslaskentaan. Sama oli tämä Uros, mikä teki Uros live-areenaa silloin. ja, ja tota, Sen takia, kun se teki sitä areenaa ja muuta, ja sekin päätyi todella usein uutisiin ja päätyi edelleen, niin ihan samalta vaan siinäkin mä kattelin sitä, että niinku, tämä tää, tää pulju, tämä on huijaus. Ei tämä on niinku, että onko koko pulju edes olemassa, mutta niinku. Ehkä on, mutta ainakin tämä on niinku ihan selkeä huijaus. Ja siihen ei tarvittu sen enempää tietoa kuin se, mitä esimerkiksi Iltalehti ja Yle pelkästään oli ottanut selville ja halus laittaa niihin omiin uutisiin juttuihin, mitkä voi ilmaiseksi lukea. Niin ihan ne riitti hyvin siihen, että mä olin ihan täysin varma omassa mielessäni, että Uros-firma, se on huijaus. Ja taas oltiin todennäköisyyksissä. Siinä niin kuin kaikki ne rahoitusjutut ja toimintamallit ja kaikki, niin se, se sitä areenaakin teki sillä tavalla, että, että jos oikea kunnollinen firma olisi tehnyt niin, niin se olisi tarkoituksella tehnyt itselleen valtavaa taloudellista vahinkoa koko ajan. Eikä tämmöiset suuret firmat ei ne tee sillä tavalla koskaan. Sen takia ne maksaa helvetillistä palkkaa toimitusjohtajille ja kaiken maailman asiantuntijoille. Ei ne tee semmoisia virheitä, koska niiden omistajat on pääomasijoittajia, jotka todella rakastaa rahojaan. Ne ei sulata sitä, että se firma hukkaa heidän rahansa. Niin mikään oikea firma ei tee semmoista, kun tehtiin sen uroslive kanssa. Eli siinäkin mä sain todennäköisyyksiä laskemalla sen todennäköisyydeksi, että se, se, että se on oikea firma ja niin poispäin, niin se todennäköisyys oli joku 4 prosenttia, mitä mä laskin. Sitten oli tämä lentokenttähomma, kun oli tänne Varsinais-Suomeen tämä kiinalainen supersijoitusfirma haluu tämmöisen. Sama juttu, siinä mä laskin niitä todennäköisyyksiä sen pohjalta, miten tämä firma toimii ja miten sitä projektia ajetaan eteenpäin, kuinka nopeasti ja minkälaisessa mittakaavassa, minkälaiset väkimäärät ja muut on Suomessa, eli mikä on se maksimimäärä, mitä semmoinen voi tuottaa esimerkiksi. Niin taas päädyttiin siihen, että siinä todennäköisyys, mitä mä laskin, niin se oli 6,2 prosenttia, ja tottakai mun laskussa niin se virhemarginaali on aika suuri. Niin todella suuri. Mutta 6,2 prosenttia mä sain todennäköisyyden, että se, se, se alkaisi toimimaan. En tosi sille laskenut kyllä mitään todennäköisyyttä, että kuin pitkään se toimisi tai kuin tuottava se olisi. Mutta se, että se ylipäätään lähtisi käyntiin ja toimisi ihan siltä pohjalta, miten tuottavat yksityiset yritykset käyttäytyy. Ne eivät tule johonkin hevonkuuseen tekemään tarkoituksella tappio. Ne eivät myöskään sössi vahingossa ihan miten sattuu ja menetä rahaa siinä. Ne eivät tee niin. Ja se johtuu siitä, koska ne, niiden omistajat on ammattisijoittajia. Ne eivät tee erehdyksiä tämmöisissä asioissa. He tekevät joskus tosi jotain, mutta ei, ei tämä luokka erehdyksiä, että ihan jotain tuulestemattuja juttui pykätään pystyä ja sitten ne menee päin helvettiin, niin eivät tee. Kunnon ei tee semmosia. Ja tämä Vanir Green, niin tämä on kunnofirma, mikä siellä taustalla on. Ei se tee tämmöistä sössimistä, niin kuin vahingossa. Joo, herra jestas, kun tästä tulee pitkä video. Joo, ja sitten, sitten mennään tota, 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 Reijo Välimäki. Tulee ihan sellainen käsitys, että Tammiska pyörittää yksin sitä tanssilavaa. Ehkä hän sponsoroi jollain pienellä summalla Liedon lujaa. Luulen, että seuralla on muitakin tukijoita. Joo, siis. Tää Liedon luja ja samoin tää Työväen yhdistys, joka kuuluu siis Vasemmistoliittoon, niin, niin tota nämä on mukana siinä, siinä tota sen tanssilava jutussa ja, ja, sekä tämä työväenyhdistys että tämä, tämä Liadon Luja, tämä, tämä, tämmöinen urheiluyhdistys, niin tota, nämä on melko normaaleja oman alansa juttuja. Niissä ei ole mitään kovin erikoista, mistä tämän tiedän siitä, koska olen saanut yhteydenottoja nämä ihmiset haluavat puolustaa omaa asemaansa ja kertoa, että hei kuule se on näin. Osa niistä jutuista on mun mielestä ihan hyvin uskottavia ja jo, jotkut jutut sitten taas on sitä, että, että, ehkä sä toivot, että asia olisi noin, mutta se ei ole. Mutta siis sieltä sitä faktaa tulee pikkuhiljaa. Mitä enemmän tulee jaksoja tähän liedon juttuun, niin sen enemmän se selkii. Ja sen takia näissä ensimmäisissä jaksoissa on paljon enemmän arpomista, etenpä nyt tiedä tota, mutta esitän aika vahvoja väitteitä. Just sen takia, että nämä kaikki konnat ja huijarit tulee sieltä kolostaan esille, ne tulee puolustautumaan, et eikä kun näin ja näin. Ja sitten me tiedetään, ketä ne on ja mitä ne tekee ja mitä ei intressit on. Tämä on semmoinen ihan perustaktiikka. Eli ravistetaan sitä omenapuuta, että ne omenat tippuu sieltä ei tyydytä vaan siihen, että kerätään niitä jotain ylikypsiä mättiä sieltä maasta, vaan ravistetaan puuta, niin sieltä tulee ne varsinaiset omenat tippuu. Eli se selviää kyllä, mutta todella paljon tietoa on tullut jo siitä. Ja, ja se, miksi mä käyn näiden kimppuun, vaikka ne on ihan normaali työväyhdistys ja ihan normaali tämmöinen urheiluseura. Ei mikään erikoinen, ei mikään ihme rikollinen eikä mitään. Niin siksi, koska he käyvät näiden naapureiden kimppuun. Sen takia. He käyvät näiden yksittäisten ihmisten kimppuun semmoisella voimalla, että nämä ihmiset joutuu pelkäämään ja muuta niin kuin näitte. Ja se ei käy. Sitä mä en hyväksy. Ja sen takia, kun he käyvät näiden ihmisten kimppuun, niin mä käyn myöskin kimppuun sillä tavalla, että mä teen selväksi, miten nämä asiat oikeasti on. Elikkä... Niin mä esitän ne, miten ne on, ja sitten todella spekuloin ja laitan todennäköisyyksiä myöskin semmoisilla asioita, mitä mä en voi todistaa, enkä löydä todisteita, vaan eri ihmisten kertomusten perusteella ja niiden asioiden, mitä selviää uutisista ja muista, niin siitä kasaan semmoisia, mitä voin olettaa, näin on. Ja esimerkiksi tämä, mitä tämä Sari Tamminen sanoi tässä Liedon tanssilavasta, eli Nä, näiden lasten, 500 lapsen liikuntaharrastus on sen asian varassa, että täslä, tällä lavalla pitää saada tanssia. Niin tälle asialle ei tarvi olla kovinkaan fiksu ja älykäs ihminen eikä omata hirveästi pohjatietoa tietääkseen, että siis näinhän ei missään tapauksessa ole. Ei koskaan. Jonkun paikallisen tanssilavan ja tämmöisen varassa on näiden lasten koko liikuntaharrastus. Ei tietenkään. Mutta tästä voi esittää monia spekulaatioita taas kerran. Eli tästä voi sanoa, että kun Sari Tamminen on tämän nuoriso ja tämän niin lautakunnan jäsen, silti vaikka hän on varaa, jäsen, niin hän kuuluu lautakuntaan, mikä on myös hyvin mielenkiintoista. Miten hän on päässyt lautakuntaan, vaikka hän on vain varajäsen siellä valtuustossa? Miettikää sitä, laskekaa todennäköisyyksi. Niin hän on tässä lautakunnassa, joka päättää Liedon kaupungin tästä rahoituksesta esimerkiksi lasten liikuntatoiminnalle ja muulle. Miksi hän ei ole korjannut tätä asiaa? Miksi hän ei ole kertonut, että tämä Liadossa, niin mikä on kaupunki, niin meidän lasten, 500 lapsen liikunta, koko liikuntaharrastus on sen varassa, että täytyy saada järjestää tämmöisiä yötansseja jossain tanssilavalla. Yksityisesti käytännössä. Koska ne on yksittäisiä ihmisiä, joilla on omat intressinsä, kun niitä järjestää, ei se ole mitään kaupungin toiminta. Niin tota, Näinkö? Näinkö yleensä rahoitetaan jossain kaupungissa lasten liikunta? Että se on joku tanssilava. Että jos siellä ei saa örveltää niin ja järjestää tarpeeksi tansseja, niin sitten nämä lapset ei voi enää liikkua. Niin näissä asioissa, kun me kasataan ne todisteet ja lasketaan todennäköisyyksiä, niin siitä tulee ihan mielenkiintoisia tilanteita. Mutta se, että miksi Tammini estää kaupungin, rahoitusten, kaupungin rahoituksen näitä lasten liikunnalta, ja sen takia pitää huolta, että sellainen toiminta, jossa hän on yksityisesti mukana, niin se tuottaa sen lasten välttämättömän liikunnan rahoituksen sitä voisi joku kutsua rikolliseksi mutta mä tuon sen esiin kyllä mä tuon sen esiin ei siinä mitään okei ja sitten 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 pari asiaa vielä sanon näistä lyhyesti mutta nämä on mielenkiintoisia ja näistä mä todella sanoinkin aikaisemmin mutta mun mielestä näistä on aika tärkeä Tärkeä kuitenkin sanoa, eli täällä on vielä kaksi Reijo välimään kommenttia, eli Joo, eli sama juttu jäi live väliin työesteiden takia, mutta katselen näin jälkeen pikkuhiljaa. NATO-asiat ei kuulu poliitikoille, se on puolustusvoimien asia. Tämä on mun mielestä hyvä, hyvä kommentti ja muuta. Ja tässä on se, että se ei kuulu poliitikoille siinä mielessä, että poliitikkojen esimerkiksi eduskunnan heidän mietintä- ja päätäntävaltaan ei kuulu se, liittyykö Suomi NATOon. Se kuuluu Suomen kansalaisten, sinun ja minun ja meidän kaikkien yhdessä. Se on meidän päätös, halutaanko me liittyä vai ei. Ja sen takia se on kysymys siitä, että tässä nyt tämä osa on kyllä väärä, eli se on puolustusvoimien asia, niin se ei ole missään nimessä puolustusvoimien asiat vain sellaisissa valtioissa, joissa on tämmöinen sotilashallitus, eli puolustusvoimat hallitsee maata. Siellä ei ole poliittisia päättäjiä eikä muuta, vaan puolustusvoimat päättää valtion asioista. Vain sellaisissa asioissa puolustusvoimat päättää tällaisista puolustusliittoon liittymisistä ja tällaisista. Eli se on vähän niin kuin poliisivaltio tai semmoinen käytännössä. Eli mikäli puolustusvoimat päättäisi tämmöisestä asiasta, se olisi erittäin vaarallista. Se olisi todella vaarallista, koska puolustusvoimien intressi ja Suomen intressi, meidän kaikki intressi, se on ihan täysin eri. Puolustusvoimat laskee, katsoo sitä, että mitkä on heidän mahdollisuudet puolustautua erinäköisten uhkien edessä, kun tulee hyökkäys tai jotain. Ja heillä esimerkiksi on se, että sen varalta, että joku vaikka hyökkää, niin kaikki tämmöisiä hävittäjiä ja, ja kaiken näköisiä panssarivaunoja ja muuta, niitä olisi hyvä olla mahdollisimman paljon. Ei nyt älyttömästi, mutta aika lailla paljon. Koska totta kai puolustusvoimat ymmärtää, että on parempi puolustautua sillä, että meillä on hyvä kalustoa ja reilusti, kun se, että ei ole. Ja sen takia puolustusvoimat ei missään nimessä päätä siitä, minkä verran niillä on kalustoa, vaan sen päättää nimenomaan Suomen kansa. Suomen kansa sanoo sen, että kuinka vahva puolustus me halutaan. Ja poliitikot ei päätä siitä asiasta mitään. Poliitikot vaan kertoo sen ja tekee ne päätökset sen perusteen, mitä kansa haluaa. Eli kansa päättää nämä asiat. Kansa päättää sen, mennäänkö NATOon. Sen takia me ei tähän mennessä menty NATOon, ja nyt me ollaan haettu NATOon, koska kansa oli aikaisemmin sitä mieltä, että me emme halua liittyä NATOon. Siihen ei ole tarvetta, siitä ei ole hyötyä. Ja kun tilanne muuttu, kansan, nimenomaan kansan mielipide muuttui, ei poliitikko, ei puolustusvoimi, ei näiden, vaan kansan mielipide muuttui hyvin, hyvin jyrkästi tämän. Venäjän sössimisen takia, niin se on hyvin yksinkertainen asia. Kansa päätti, että me liitymme NATOon. Ei poliitikot, ei puolustusvoimat. Ei niillä ollut mitään sanomista siihen, vaan kansa päätti, että me halutaan NATOon. Me koetaan, että tilanne on turvaton, koska Venäjä on osoittanut sellaista käytöstä, että me, meillä on syytä olettaa, että me voidaan olla vaarassa. Me halutaan liittyä. Se on meidän yhteinen tahto poliitikot toteutti sen. Puolustusvoimat ei siihen päätä yhtään mitään. Puolustusvoimat voi antaa tietoa niin kansalle kuin poliitikoille, kun kysytään, että mitä mieltä ootte, että kuin suuri vaara on tai muuta. Niin puolustusvoimat voi tarjota sitä tietoa, mutta ei, puolustusvoimat ei päätä mistään tuommoisesta. Kaikista tämmöisistä isommista asioista päättää aina Suomen kansa. Ja poliitikot kertoo sen, mitä kansa tahtoo. Se on poliitikon rooli. Ei poliitikko päätä oman mielensä mukaan, vaan se päättää kansan mukaan. Jos se päättää oman mielensä mukaan, niin se ei sovi poliitikoksi ollenkaan. Joo. Ja sit vielä ihan lyhyesti, pahoittelen, tää on hirveän pitkä video, mutta mun mielestä tässä on kuitenkin ihan koko mitaltaan, ainakin jonkin verran tätä asiaa, niin, niin tota... Sitten tästä vielä haluin sanoa, mistä on jo sanonut, eli, eli Reijo Välimäki edelleen sanoi, että itse otin Facebookin itseltäni pois. En mainosten takia, vaan tuntuu, että ihmisten jutut oli niin typeriä. tästä haluaisin sanoa sen, että some on tietynlainen, ihan koko some, kaikki nämä YouTubet ja kun selailet näillä nettiselaimilla, nettiä ja muuta. Kaikki mainokset ja ehdotukset, mitä sun tulee, oli se sitten YouTube tai Facebook tai TikTok tai mikä tahansa. Niin jos et sä nimenomaan kaikkeen mahdolliseen kiellä, että susta ei saa kerätä mitään tietoa, niin silloin se, se mitä sulle ehdotetaan, niin se perustuu siihen, mitä sä itse oot tehnyt ja mitä sä itse haluat. Eli Mun mielestä hyvä vertaus tässä olisi se, että otetaan televisio. Mä voin sanoa, että mä en koskaan hanki televisio, enkä ikinä katso televisio. Mulla oli televisio, mä myin sen pois, koska mä en koskaan enää aio katsoa televisio sen takia, koska siellä on huonoja ohjelmia. Miltäs kuulostaa? Joo, mä, mä olen sitä mieltä kyllä ihan oikeastikin. Siellä on todella paljon todella huonoja ohjelmia. Mutta miksi minä sitten katsoisin ne huonot ohjelmat, vaan sen takia, että mulla on se televisio? En tietenkään mä kato. Jos sieltä tulee kerran viikossa joku hyvä ohjelma, niin mähän katon sen. Enkä todellakaan katon niitä paskaohjelmia. Miksi katsoisi? Eihän siinä ole mitään järkeä. Eli ei sitä televisio sillä lailla oteta, että sit se pitää olla aina auki ja kaikki mitä sieltä tulee, niin kaikki pitää katsoa. Ei. Ja some on vielä enemmän tämmöinen sen takia, koska televisio ei suosittele mitään. Siis se, että kun sulla on televisio auki, niin siihen yhtäkkiä tuet klikkaa tästä, niin tulee sulle kohdistettu ohjelma sen perusteella, mitä sä oot kattonut aikaisemmin. Toki Yle-Areena esimerkiksi osaa tämänkin homman, että jos sitä haluaa käyttää, mutta sehän on siis nettihomma eikä, eikä varsinainen tämä televisiolähetys. Niin, mutta siis somekanava, niin sen perusteella mitä sä teet ja minkä näköisiä kanavissa seuraat ja ihmisiä sä seuraat somessa ja muuta, sen perusteella tulee ne kaikki ehdotukset uusista ihmisistä ja uusista ryhmistä ja kaikista esimerkiksi Facebookissa. Eli <coughs>, mulla esimerkiksi Facebookissa niin ei tule yhtään semmoista ehdotusta yleensä, missä ihmisten jutut on typpääriä ja, ja kaikkea tällaista. Sen takia, koska mä nimenomaan annan Facebookin kerätä musta sitä tietoa ja se tietää, että mä tutustun eri, erilaisiin tekniikan, tiedon, politiikan, nimenomaan siihen, missä tulee paljon, paljon semmoista hyödyllistä tietoa. Mä haluan nimenomaan semmoisia asioita tutkia, mä etsin niitä itse sitä mukaan kun tarvin, mutta koska Facebook tietää sen, niin kun se ehdottaa mulle jotain, niin se on tyyppiä esimerkiksi, että tässä olisi tämmöinen hyvin tiedepohjainen Facebook-ryhmä, jossa keskustellaan jostain tietystä tekniikan alasta esimerkiksi taikka sitten kun esimerkiksi näitä, mitä sanoin, näitä pörssiyhtiöjä ja muuta juttuja, mä oon niitä aika paljon tutkinut netistä, se voi myös ehdottaa, että tässä olisi tämmöinen, missä ammattimaiset pörssisijoittajat kertoo omista valinnoistaan ja muusta, tai vastaavasti, että tässä ryhmässä esimerkiksi tämmöiset todella taitavat ammattilaiset antaa neuvoja ihan aloittelijoille. Tällaisia asioita mulle ehdotetaan. Ja Ihmisistä ehdotetaan esimerkiksi, ei ole kauhean pitkä aika, kun Facebook ehdotti mulle niin kuin, ihmisenä kontaktiksi Warren Buffettia. Jos ette tiedä, kuka on Warren Buffett, niin hän on tämmöinen niin kaikkien sijoittajien tämmönen ylijumala. Eli hän on, hän on niin kuin se kaikkien aikojen suurin sijoittaja, minkä päätöksiä ja muuta... Kaikki muut seuraa, miten voi olla ihminen noin taitava siinä. Erittäin rikas kaveri, erittäin taitava sijoitusten kuningas. Ja Warren Buffett, se kannattaa tutustua, jos on kiinnostusta. Mutta esimerkiksi Warren Buffett, hänellä on henkilökohtainen Facebook-tili. Ja juuri hiljattain minua huvitti, koska ehdotettiin, että haluaisitko esimerkiksi ottaa ystäväksi tämän Warren Buffettin. En tiedä huoliiko hän ystäväksi ketään, mutta, mutta, en mä nyt ystäväksi sitä tarvi kyllä todellakaan, että ei siinä ole mitään järkeä, ollaan vähän eri maailmoissa. Mutta koska mä esimerkiksi hänen tämmöisiä sijoitusneuvoja, mitä on muun muassa köyhillekin tehty, että miten teet satasesta miljoonia, niin ihan tämän tyyppisiäkin Warren Buffett tekee, Me esimerkiksi YouTube ja muuta, niin on seurannut näitä, niin mä en saa typeriä ihmisiä enkä huonoja ehdotuksia Facebookista enkä huonoja mainoksiakaan. Sen takia, koska se mitä mä itse teen Facebookissa, mä oon siellä tiedon parissa, tieteen tiedon, mua kiinnostavan politiikan ja semmoisen parissa, niin kaikki ehdotukset mitä mä saan, oli ne sitten mainoksia tai kaveriehdotuksia tai ehdotuksia erilaisista ryhmistä tai muusta näissä somen palveluissa, kaikki ne on erittäin fiksuja ja älykkäitä ja myöskin kun mä menen sinne ehdotettuun ryhmään, niin ihan siitä, johtuen, mitä mä etin netistä, niin myös ne, ketkä siellä on, niin ne ei ole semmosia, että hei vittu, kiva hei, kiva hei, ei ne oo mitään idiotteja, koska ei niitä mene semmoisiin ryhmiä, ei niitä kiinnosta, että et jos, jos sulla on kaverina semmosia, jotka on idiotteja, niin silloin kannattaa miettiä asiaa hiukan, ja jos, siellä ryhmässä, missä olet, niin siellä tuntuu olevan kauheasti idiotteja. niin silloin ehkä kannattaa miettiä sitä ryhmää, että millaiseen ryhmää mä oon mennyt. Että tämmöistäkö ryhmää mä todella hain. Sieltä löytyy mielettömästi Facebook-ryhmiä, missä ei ole mitään idiotteja. Ja mä väittäisin, että esimerkiksi Soraani ryhmässä, Soraani privaateryhmässäkin ei siellä mitään idiotteja ole. Sama koskee tota Mun toisen kanavan, eli Hannu kanavan tämän pelikanavan tota, Facebook-ryhmää, eli Hannun Poppoo. Ei sielläkään mitään idiootteja. Siellä on meitä, jotka on kiinnostunut pelaamisesta ja muusta. Ja... Eli jos joudut idioottien ympäröimäksi elämässäsi, oli sitten tosielämä tai someympäristö niin silloin kannattaa miettiä omia valintoja. Se, mihin ympäristöön sä oot päätynyt, se johtuu sun omista valinnoista. Tähän on hyvä päättää tämä video ja toivottavasti viihdyitte. Mä jatkan äärettömän kovaa duunia sen eteen, mä pystyisin tekemään teille kunnollisia hienoja videoita. Mä pääsen siihen aikanaan, mutta en yhtään tiedä koska. Kiitos todella sydämestä, että jaksoit katsoa tämänkin videon loppuun ja, ja myös sydämelliset kiitokset, kun olet tullut mukaan ja pysynyt mukana. Mutta tältä kertaa ei muuta kuin se on morjes ja nähdään seuraavalla videolla.